Oikein hyvää lauantaita täältä Lasipalatsista. Tänään mä teen sellaisen videon, missä vähän käyn läpi, että missä mennään naisten fysiikkalajeissa. Nimittäin huomasin, että Kike, siis meidän oma kansanedustaja, laulaja, podari Kike Ritva Elomaa, täyttää 70 tänä kesänä. Se on aivan uskomatonta, koska hän näyttää tosi nuorekkaalta edelleen ja hyvinvoivalta, että ei uskoisi ollenkaan, että 70 tulee mittariin. Ja toivotan Kikelle jo vähän etukäteen, koska synttärit taitaa olla heinäkuussa, niin etukäteen jo hyviä synttäreitä, jos ei sitä ennen nähdä. Pari kertaa on Kikeen törmännytkin kerran Leaf Arenan Sallinavajaisissa ja sitten Fitness Expossa, Nordic Fitness Expossa. Ja pari kuvaakin sieltä silloin näppästi ja jutteli hänen kanssaan, niin tosi mukava, energinen nainen on kyseessä. Mutta siis Kike on varmasti Suomen mittapuussa, niin voisi melkein sanoa, että menestyksekkäin fysiikkalajien edustaja, nimittäin hän on voittanut 80-luvun alussa Miss Olympia-tittelit. Kukaan muu suomalainen ei ole tainnut olla Miss tai Mr. Olympia edes lavalla kilpailemassa, ei ole ollut minusta tuosta tittelistä. Se, että hän vielä voitti sen, niin se on aivan käsittämätön juttu ja mielestäni on ehdottomasti tämmöinen body-ikoni Suomessa. Kikeen liittyy muitakin monia tärkeitä asioita, esimerkiksi ennen Kikeä niin katsottiin vähän pitkään nenäverta pitkin naisia, jotka kävivät salilla treenaamassa, että lihakset eivät sovi naisille ja tuo liikuntalaji tai urheilu ei ole naisille sopiva. Ja Kike näytti, että kyllä että voi olla kireessä, lihaksikkassa kunnossa ja silti olla erittäin naisellinen kaunis nainen, niin kuin Kike oli. Hän teki todella tärkeää pioneerityötä ja voi sanoa, että Kiken takia naiset rohkaistu lähtemään salille. Mä tiedänkin, että hän oli monen naisen idolli ja moni nainen lähti hänen takia sitten salille treenaamaan. Ja Kike on yksi tärkeistä hahmoista, minkä takia 80-luvulla kuntosalikulttuuri ja tämä podaus löi aivan täysin läpi ja tästä tuli suomalaisten toisiksi suosituin liikuntaharrastus heti kävelyn jälkeen. Et muistaakseni jopa 700 000, jollei jopa enemmänkin ihmistä käy kuntosalilla nykyään. Et se on valtava määrä, kun ajattelee, että miten paljon siihen on esimerkiksi ehkä valtio tai liikuntasuositukset kehottanut, että ei oikeastaan juuri ollenkaan aiemmin. Liikunta katsottiin perinteisesti olevan jotain kestävyysliikuntaa, juoksua, hiihtoa, pesäpalloa tämmöistä ja kuntosali pidettiin vähän tämmöisenä roskalajina suurin piirtein, että ehkä sit voi jotain apua olla golfin, kun saa vähän kiertoa voimaa, mutta tosiaan Kiken tyyppisten ihmisten takia niin siitä tuli tämmöinen massaliikuntalaji ja nyt ollaan tässä pisteessä, että salaja löytyy joka kaupungista todella paljon. Eli kiitoksia Kike tärkeästä työstä, mitä olet tehnyt niin kehonrakennuksen kuin koko kuntosaliliikunnan eteen. Todella tärkeää. No kun katselin noita Kiken kisakuvia 80-luvulta, niin en voinut olla vertailematta, että mitä tässä nyt on tapahtunut sitten 40 vuodessa. Me ollaan jo ylikin 40 vuotta, pian 45 vuotta kun Kike oli lavalla. Niin mitä tässä on tapahtunut? Ja aika paljon on tapahtunut. Eli naisten kehonrakennuksessa niin lihasmassa on lisääntynyt aivan valtavasti ja lihaskireys. Ja kaikkihan me varmasti tiedämme, mistä tämä johtuu. Totta kai treenit, ravinto, tietotaito on lisääntynyt, mutta kyllä siellä tärkeänä tekijänä nämä PEDit, eli Performance Enhanced Drugs, eli suorituskykyä parantavat lääkkeet, siis testosteronit, anabooliset steroidit ja niin poispäin, ovat tulleet myös naisten puolella ja voisi sanoa näitä naisten erilaisissa fysiikkalajeissa, joita on myös kehonrakennuksen lisäksi siis naisten fysiikka, sitten on bikini fitness ja sitten on vielä mikä se yksi vielä oli? Nyt unohdin jo sen, mutta niitä on siis useampia, missä ammattilaiset kilpailee niin ja tietenkin wellness, tämmönen aika uutena lajina. Ja women's physique oli se, mitä unohdin tossa. Eli siis kehonrakennus,
naisten fysiikka, women's physique, sitten oli bikini fitness ja wellness. Nämä nyt ainakin on muistaakseni, missä naiset ihan ammattilaisena kilpailevat. Näihin kaikkiin, jopa tähän bikini fitnessiin, missä ei tarvita suuria lihasmassoja eikä kauheita kireyttä, niin sinnekin on hiipinyt nämä pedit. Siis anabolisia steroideja käytetään bikini fitnessissä erityisesti tässä rasvan poltossa ja säilytetään sitä lihasmassaa ja näin poispäin. Ja joskus Kiken kanssa juttelinkin. Hän sanoi, että tämä oli yksi syy, miksi hän sitten jäi syrjään koko kehonrakennuksessa, koska hän huomasi, että 80-luvun alkupuoli rupesi olemaan sitä vaihetta, kun naiset alkoi suurentumaan ja nämä aineet tuli naisten puolelle ja Kike ei halunnut siihen junaan mennä. Hän halusi olla puhdas ja lopetti sitten kilpailemisen siinä. Ja tosiaan niin näiden lääkkeiden myötä lihasmassa on lisääntynyt, kireys on lisääntynyt. Mutta samaan hengenvetoon haluan totea, että ammattilaistasolla fysiikkalajeissa anabolisten steroidien ja muiden lääkkeiden käyttö ei ole käytännössä kiellettyä. Eli se on siinä mielessä rehellistä, että kaikki saavat käyttää ja varmasti suurin osa käyttää. Näin ollen ketään ei huijata. Toisin kuin jossain testilajeissa, sanotaan nyt vaikka jossain 100 metrin juoksussa tai hiihdossa, että jos siellä käyttää joku dopingia ja käyttää, kaikkihan me tiedetään, että siellä käytetään, niin se on huijausta. Mutta jos kaikki käyttää ja saa käyttää, se ei ole huijausta. Eli mä en tuomitse, mä vaan totean, että lääkeaineet ovat tulleet myös naisten puolelle voimakkaasti fysiikkalajeihin. Mutta se, mistä mä nyt haluaisin erityisesti vielä puhua, on se, että mua ainakin ja monta muutakin ihmistä on häiritsee se, että näissä naisten fysiikkalajeissa, ja nyt ei puhuta ammattilaisistakaan, vaan jos mennään ihan vaikka Suomessakin amatööritasolla kilpailuun, että kun sinne lavalle mennään, niin mua on alkanut häiritsemään muutamat asiat. 1. Silikoonit. Nythän, ja silikonit siis, sitten tämmöinen niin räikeä liiallinen meikkaus, hiusten ehkä liiallinen ehostaminen, esille tuonti ja sitten vielä kilpailuasut ovat hyvin kalliita ja tämmöisiä värikkäitä. Eli nämä kaikki mun mielestä vie niin kuin pois huomiota siitä pääasiasta, mikä on esitellä se vartalo, keho, kenellä siis on paras rakenne, symmetria, lihasmassa, kireys. Ja tuntuu, että kaikki muu tilpehööri siinä rinnalla alkaa olla pian tärkeässä roolissa. Ja nyt jos otetaan esimerkiksi silikoonit, niin sehän häiritsee sen rintalihaksen arvioimista kerta kaikkiaan. Ja toisaalta, jos on rasvaton nainen, niin minusta ainakin siihen vartaloon sopii ihan hyvin ja kuuluukin, että rinnat ovat silloin pienet, kun rinnassa on paljon rasvaa. Ja sitten jos on hyvin rasvaton nainen ja silikoonit, niin nämä kaksi isoa palluraa näyttävät kyllä todella niin kuin suoraan sanottuna epäluonnollisilta, ettei minusta ainakaan, minun silmään ainakaan ei näytä hyvältä. Ja sitten jos taas ajatellaan näitä meikkejä, niin sekin on semmoista vähän liiallista ja liian räikeitä, että kuitenkin olisi tarkoitus, ettei niin katsota sitä kasvoja siinä. Kyseessä ei todellakaan ole mikään kauneuskilpailu, vaan vähän ruoasti sanottuna, ei kauniskin nainen voi voittaa ja pitää voittaa fysiikkalajeissa, jos hänellä on paras keho siihen lajikriteereihin sopien. Ja sitten tässä on vielä se, että tämä tekee tästä kilpailumuodosta hyvin kalliit, kun kilpailuasut maksavat, kampajakulut, ammattilaismeikkaaja mukana tässä, niin alkaa tulla melkoisesti hintaa kilpailemiseen. Ja tätä kautta vielä kolmantena asiana nostaisin esille, että fitnessin on ilmaantunut tämmöinen niin kuin valtava bisnes, että tavallaan niin kuin minun mielestä vähän niin kuin naisia kohdellaan kuin karjaa, että nopeasti vaan lavalle ja annapas sisään osallistumismaksu ja siinä on valtava bisnes, jota pyörii tämän ympärillä ja moni on valmis siitä maksamaan, että saa sen kokemuksen, mikä on tosi hieno, kun se lavalla käy, mutta
jotenkin kaipaisi semmoista paluuta sinne Kiken aikoihin, jolloin ei ollut silikooneja, räikeää meikkausta, vaan mentiin niin kuin luonnontilassa vähän, voisi sanoa näin, esittelemään se työn tulos, eli se keho, ja sitä arvosteltiin. No niin, tämmöiset halusin tänään täältä Lasipalatsista sanoa ääneen, ja ei muuta kuin kaikille mukavaa kesän jatkoa.